Ei se ei uskalla! Jos se ei uskalla. Niin. Nyt se lähtee valittamaan. Se lähtee ihan. Et mene putkaan. Niin. Joki. Ei! Älä kunnolla saa värin. Kalsarippa! Kalsarit pois. No ku vittu älä nyt kehto näitä vittu minun housuja laskee. Vähän nyt mukaan oikeesti. Kun minä oon lähdössä. Ei hei hei. Ai, ottakaa se vyö mukaan. Ai, ottakaa ne kaverin vyö! Ei siinä.